Moikka kaikille! Mä oon Poutiaisen Olli, bateriajohtaja Sampo Kariokasta Suomen Turusta. Tänään laitetaan taas rytmiä palasiksi. Mä oon ottanut tänään käsittelyyn tämmösen hyvin yksinkertaisen rytmin, mutta toisaalta itselle ainakin vaatinut aikanaan paljon toistoja, että sen saa luontevasti tulemaan selkärangasta. Ja mä oon ottanut tämän kyseisen rytmin sen takia, että on oiva lähestymistapa samban svengiin ja fiilikseen, vaikkakaan en nyt lähtisi sitä svengiä fiilistä tämmöisen teoreettisen lähestymistavan kautta ikään kuin kahlitsemaan. Mutta kuitenkin tämä on hyvä pohja sille, miten sitä pystyy lähestymään. Ja sitten seuraavalla videolla mä näytän surdolle hyvin yksinkertaisen ja semmoisen perusjutun, miten tätä rytmiä pystyy hyödyntämään soittaessa. Mutta lähdetään tuohon itse rytmiin. Kuten huomaatte, niin se toistuu näistä kahdesta iskusta tää tahdin ensimmäisen neljänneksellä, joita sitten vaan toistetaan. Ne toistuu joka neljänneksellä tai tahdin neljäsosalla tuossa noin sen jälkeenkin. Näistä tämä ensimmäinen isku tulee aina tahdin neljäsosalle, eli nämä. Eli kun teillä on tempo jossain jaloissa tai käsissä, eli y, ka, ko, ne, niin ne on näille aina tulee se ensimmäinen isku. Ja sitten voi vähän muutamalla eri tavalla ajatella tätä toista iskua, käydä ne molemmat läpi, mutta ensimmäinen olisi semmoinen, että ajatellaan ikään kuin se etuiskuna tälle tahdin neljäsosa iskulle. Että se tulee just ennen sitä, kun meillä on 3, 4, papa, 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 papa. Täällä olisi silloin myös ennen tätä ykköstä ikään kuin se etuisku myös. Treenataan tämä lähestymistapa ensin, eli otetaan se etuisku. Voidaan soittaa ne tahdin neljä iskua, eli tahti eteen, ja sitten neloselta otetaan se etuisku mukaan. Valmista, eli 1, 2, 3, ja tahdin neloset, y, ka, ko, ja etuiskut, papa, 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 ja vielä, ka, 3, 4, neljäsosat, pa, ka, ko, papa, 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 papa. Lähdetään suoraan sit ilman, että otetaan noin tahdin neljäsosia tahtia ennen siihen, vaan suoraan täältä ykkösen koho-iskulta. Eli lähdetään papa, papa. Mä lasken sen tahdin kuitenkin eteen. Eli 1, 2, 3, 4. Papa, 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 papa. 2, 3, 4. Papa, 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 papa. Yes. Eli toi on yksi tapa ajatella ikään kuin etuiskuna sitä, tätä jälkimmäistä näistä kahdesta. Tai sitten toinen tapa ajatella ihan, että tulee tämä ensin tämä tahdin neljäs osalle sijoittuva isku ja sitten sitä seuraa täällä tämä. Eli tämä eka ikään kuin sävel on pidempi. Se voi olla taa, ja sitten tää on lyhyt, joka edeltää taas tota seuraavaa pitkä, eli pitkä, lyhyt, taa, ti. Taa, ti, taa, ti, taa, ti, taa, ti, taa. Ja se taa tulee aina, ne on näitä tahdin neljäsosaa tulevia iskuja. Eli soitetaan vaikka yksi tahti, tätä lopetetaan tonne ykköselle sitten. Eli taa, ti, taa, ti, 3, 4, pa, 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 y, ka, 3, 4, pa, ti, ta, ti, ta, ti, ta, ti, ta, 2, 3, 4, pa, ti, ta, ti, ta, ti, ta, ti, ta. Jes, kannattaa treenata tätä ensin hyvin hitaasti, ta, ti, ta, ta, tu, ta, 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 ta. Ja sitten pikkuhiljaa ottaa nopeutta siihen lisää, kun alkaa sujumaan se hidas tempo. Soittakaa vaikka esimerkiksi metronominkaa tai sitten jo ihan jonkun biisin päällekin voi soittaa. Sambabiisithän on oivallisia siihen. Mutta tosin, jos menee todella hitaasti, niin en tiedä, semmosia biisejä löytyykö. Mutta treeniä.
Sitten mikä yhtymäkohta tällä on siihen käytäntöön, eli puhuin siitä Samban svengistä ja fiiliksestä, niin ne on oikeastaan nämä, voi ajatella sen svengin aksentteina. Eli tchuk, tutuk, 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 tutuk. Eli jos miettii 16 osia, jota soitetaan vaikka repsalla, tamburimilla, kaissalla, shokaliolla. Eli 16 osat on näitä aika-arvoja. Tahdin neljännekselle niitä mahtuu 4 kappaletta. Eli YKK-ne. Niin nämä, tämä rytmi, mitä äsken soitettiin, niin ne on ne 16 osien ensimmäinen ja neljäs niistä. Eli kun soitetaan sitä samba-svengiä, niin voi ajatella, että aksentoidaan ne 16 osien ensimmäiset ja neljännekset. Eli YKK-ne, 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 tchakadakka, tukutukukukuk. Kuten sanoin, niin se samba svengi, se ei istu tämmöiseen suoraan teoreettiseen lähestymistapaan tai näihin suoriin 16 osiin. Mutta tämä on se ajatusmalli, miten sitä pystyy hyvin lähestymään. Sitten ensi videolla otetaan tosiaan soitin mukaan surdo. Mä näytän, miten tätä rytmiä voi hyödyntää silloin, kun soittaa yksin surdolla, esimerkiksi kolmossurdolla, soittaa ihan suoraa ykkös-kakkossurdokuvioa, jossa on joku pikkuporukka vaikka millä soitetaan, niin miten tätä voi hyödyntää siinä. Ihan perusasioita kannattaa tsekata. Mutta tämä oli tämän kerran rytmit palasiksi. Toivottavasti tästä oli teille apua ja nautitte videosta. Tykätkää videosta, tilatkaa meidän Samba Kariokan Baterian kanava ja Instagramissa voi seurailla mun samba-touhuja. Löydyn nimimerkillä Mestre Olli sieltä. Kiitoksia kaikille ja ensi kertaa. Moikka!